Oppitunti 1. Inspiroivia tarinoita. Olen viime aikoina lukenut inspiroivia tarinoita menestyneistä ihmisistä. Se on niin motivoivaa. Oi, kuulostaa mielenkiintoiselta. Voitko jakaa yhden, joka jäi mieleesi? Varma. Siellä on tämä yrittäjä, joka aloitti tyhjästä ja rakensi globaalin brändin. Se on hämmästyttävää. Mitä haasteita he kohtasivat matkan varrella? Heillä oli lukemattomia epäonnistumisia, mutta he eivät koskaan antaneet periksi. Se on hyvä muistutus jatkaa eteenpäin. Se on niin inspiroivaa. Se saa minut haluamaan tehdä enemmän töitä omien tavoitteideni eteen. Täsmälleen. Tällaiset tarinat osoittavat, että menestyminen on mahdollista sinnikkällä. Onko sinulla suosituksia kirjoista tai resursseista löytääksesi lisää tällaisia tarinoita? Kyllä, siellä on loistava podcast, joka sisältää menestyneiden ihmisten haastatteluja. Lähetän sinulle linkin. Oppitunti 2. Postin löytäminen. Voitko myös kertoa, missä posti on? Minun täytyy lähettää paketti. Kyllä, posti on viereisellä kadulla, aivan ruokakaupan ohi. Kiitos. Onko se helppo löytää vai pitäisikö etsiä maamerkkejä? Se on aivan puiston vieressä, joten et voi missata sitä. Ulkona on myös iso kyltti. Täydellinen. Tiedätkö, tarjoavatko he pikatoimitusvaihtoehtoja? Kyllä, he tekevät. Kysy vain tiskiltä, niin he opastavat sinua prosessin läpi. Siitä on apua. Lähden nyt sinne. Kiitos ohjeista. Ei hätää. Kerro minulle, jos tarvitset apua jossain muussa. Tekee kyllä. Olet ollut hengenpelastaja. Oppitunti 3. Suhteiden rakentaminen. Miten voin rakentaa hyviä suhteita kollegoihin? Se on jotain, mitä olen miettinyt. Ole tukena, kuuntele aktiivisesti ja osoita aitoa kiinnostusta heidän työtään ja ideoitaan kohtaan. Tuossa on järkeä. Kyse on luottamuksen ja keskinäisen kunnioituksen luomisesta, eikö niin? Täsmälleen. Pienillä eleillä, kuten avun tarjoaminen tai ponnistelujen tunnustaminen, pääsee pitkälle. Pidän sen mielessä. Entä tiimityöskentely työn ulkopuolella? Nekin ovat mahtavia. Ne auttavat rakentamaan toveruutta ja tekevät työpaikasta nautinnollisempaa. Ehdotan ryhmälounasta tai retkiä pian. Kiitos neuvoista. Milloin tahansa. Vahvat ihmissuhteet tekevät työstä paljon antoisampaa. Sovittu. Otan mielelläni nämä vinkit käyttöön. Oppitunti 4. Kiinnostuksen kohteiden jakaminen. Kerro minulle ehdottomasti, kuinka se käy. Olen utelias kuulemaan ajatuksesi. Tekee kyllä. Pidätkö muuten myös ulkoilusta, kuten vaelluksesta tai pyöräilystä? Rakastan vaellusta. Luonnossa olemisessa on jotain niin virkistävää. Sama täällä. Meidän pitäisi joskus suunnitella yhteinen matka. Se kuulostaa hienolta idealta. Onko sinulla suosikkipolkuja? Lähistöllä on kaunis, josta on upeat näkymät. Näytän sinulle joskus. En malta odottaa. Se on loistava tapa rentoutua ja pysyä aktiivisena. Täysin. Sovitaan päivämäärä ja toteutetaan se.
Deal. Tästä tulee niin hauskaa. Oppitunti 5. Hotellin palvelut. Kyllä, voimme järjestää sen puolestasi. Haluaisitko muita mukavuuksia huoneeseesi? Mukava sänky on ykkösprioriteettini. Ehkä myös ylimääräisiä tyynyjä. Tietenkin. Varmistamme, että huoneesi on viihtyisä ja rentouttava. Se on hienoa. Tarjoatko huonepalvelua tai aamiaisvaihtoehtoja? Kyllä, meillä on täydellinen menu saatavilla. Voit tilata milloin tahansa oleskelusi aikana. Täydellinen. Luultavasti käytän sitä hyväkseni. Kerro meille, jos voimme tehdä jotain muuta, jotta vierailusi olisi miellyttävä. Kiitos paljon. Odotan sitä innolla. Olemme täällä varmistaaksemme, että sinulla on upea kokemus. Oppitunti 6. Aamurutiinit. Vihaan niitä levottomia öitä. Millainen on aamurutiinisi? Aloitan lasillisella vettä ja kevyellä venyttelyllä. Se auttaa minua heräämään luonnollisesti. Se kuulostaa virkistävältä. Menen yleensä suoraan kahville aloittaakseni päiväni. Kahvi on minullekin pakollinen, mutta yritän yhdistää sen terveellisen aamiaisen kanssa. Mitä sinulla yleensä on? Etsin aina uusia ideoita. Kaurapuuro hedelmillä tai avokaadopahtoleipää. Helppoa, nopeaa ja energisoivaa. Minun täytyy kokeilla sitä. Aamuihini voisi käyttää hieman enemmän rakennetta. Sillä on suuri ero. Kerro kuinka käy, jos kokeilet. Tekee kyllä. Kiitos vinkkeistä. Oppitunti 7. Ruuanlaitto yhdessä. Olen samaa mieltä. Lisäksi keittiön ansiosta voimme valmistaa osan aterioista itse. Se on hieno idea. Se on terveellisempää ja kustannustehokkaampaa kuin koko ajan ulkona syöminen. Täsmälleen. Onko sinulla suosikkireseptejä, joita voisimme kokeilla? Teen ilkeän pastan. Voisimme aloittaa siitä ja kokeilla sieltä. Kuulostaa herkulliselta. Hoidan ruokaostokset, jos otat ruoanlaiton johdon. Deal. Tulee olemaan hauskaa kokata ja syödä yhdessä. Voimme jopa kutsua ystäviä kotitekoisille illallisille. Se on loistava idea. Tehdään siitä säännöllinen asia. Sovittu. Tästä tulee niin hauskaa. Oppitunti 8. Putousten kauneus. Putousten yläpuolella on narukävelijä, joka suorittaa rohkeita temppuja. Se on uskomatonta katsottavaa. Todella. Se kuulostaa sekä jännittävältä että pelottavalta. Oletko nähnyt sen henkilökohtaisesti? Kyllä, se on henkeä salpaava. Runoilijat ja taiteilijat ovat vierailleet täällä vangitsemassa sen kauneutta. Voin kuvitella. Putousten täytyy olla inspiraation lähde niin monelle luovalle mielelle. Täysin. Luonnon voiman ja ihmisen rohkeuden yhdistelmä on lumoava. Haluaisin käydä joskus. Tiedätkö, onko siellä tapahtumia tai festivaaleja? Siellä järjestetään vuosittain taidefestivaali, jossa paikalliset taiteilijat esittelevät putousten inspiroimia töitään. Se kuulostaa hämmästyttävältä. Meidän pitäisi suunnitella matka festivaalin aikana. Hieno idea.
Se on täydellinen sekoitus seikkailua ja luovuutta. Oppitunti 9. Majoituspaikan valinta. Viihtyisässä mökissä yöpyminen voi joskus olla rentouttavampaa kuin hotellissa. Se on mielenkiintoista. Mitä otat huomioon valitessasi majoitusta? Asetan etusijalle mukavuuden ja sijainnin. Paikka, josta on upea näköala ja josta pääsee helposti luontoon, on ihanteellinen. Sama täällä. Tarkistan myös mukavuuksia, kuten keittiön tai takka. Ne ovat hienoja lisäyksiä. Se saa oleskelun tuntumaan kodilta. Täsmälleen. Pidätkö enemmän moderneista vai maalaismaisista mökeistä? Minä kalistun rustiikkisiin. Niissä on niin paljon charmia ja luonnetta. Olen samaa mieltä. Historiallisessa paikassa yöpymisessä on jotain erityistä. Suunnitellaan pian mökkimatka. Siitä tulee täydellinen pakopaikka. Oppitunti 10. Twinkle twinkle. Kuin timantti taivaalla, tuikki, tuikki, pieni tähti. Tämä on pieni runolaulu, jonka sanon aina. Se on niin klassikko. Se on yksi ensimmäisistä kappaleista, jotka opin lapsena. Minä myös. On hämmästyttävää, kuinka yksinkertainen asia voi olla niin mieleenpainuva. Tiedätkö koko version? Siinä on enemmän säkeitä. Luulen niin. Se kertoo ihmetyksestä ja uteliaisuudesta, joita rakastan. Se on loistava tapa esitellä lapsille runoutta ja musiikkia. Täysin. Se on ajaton ja universaali. Ehkä meidän pitäisi joskus kirjoittaa oma pieni runolaulumme. Se on hauska idea. Kokeillaan. Oppitunti 11. Pizzailta. Entäs pepperoni ja sienet tämän illan pizzaan? Hyvä valinta. Otetaan myös tuoretta taikinaa, jotta siitä tulee erityisen erikoista. Hieno idea. Pitäisikö meidän lisätä myös juustoa? Ehdottomasti. Ehkä vähän oliiveja tai pinaattia vaihteluksi. Kuulostaa täydelliseltä. Hoidan täytteet, jos huolehdit taikinasta. Tästä tulee kaikkien aikojen paras kotitekoinen pizza. Tunnen jo sen leipomisen tuoksun. Tehdään siitä viikoittainen perinne. Rakastan sitä ideaa. Pizzailta on nyt virallisesti asia. Sovittu. Aloitetaan ja nautitaan luomuksestamme. Oppitunti 12. Uusien paikkojen kokeileminen. Hieno idea. Pitäisikö meidän tilata suosikkipizzeriastamme vai kokeilla uutta? Kokeillaan uutta. On aina hauskaa tutustua erilaisiin makuihin. Hyvä soitto. Onko sinulla suosituksia? Keskustassa on paikka, joka on saanut loistavia arvosteluja. Täydellinen. Kokeillaan. Mitä täytteitä meidän pitäisi hankkia? Entä yhdistelmä klassisia ja ainutlaatuisia vaihtoehtoja? Kuulostaa suunnitelmalta. Odotan innolla, miten se käy. Minä myös. Uusien paikkojen kokeileminen on aina seikkailu. Tehdään siitä säännöllinen asia. Tutkittavaa on niin paljon. Oppitunti 13. Kadonneiden esineiden palauttaminen. Mitä minun pitää tehdä saadakseni sen takaisin? Sinun tulee täyttää lomake,
jossa on kuvaus tuotteesta ja yhteystietosi. Okei, mistä löydän lomakkeen? Se löytyy netistä tai asiakaspalvelusta. Selvä. Pitääkö minun esittää todisteita omistajuudesta? Kyllä, ota mukaan kaikki kuitit tai valokuvat, jotka voivat auttaa tunnistamaan tuotteen. Tuossa on järkeä. Kuinka kauan prosessi yleensä kestää? Se riippuu, mutta he ottavat sinuun yhteyttä heti, kun he löytävät ottelun. Kiitos avusta. Aloitan lomakkeen käytön heti. Oppitunti 14. Liikenneratkaisut. Järjestivätkö he busseja matkustajien kuljettamiseen, jos juna ei voinut lähteä? Kyllä he tekivät. Se on osa heidän varautumissuunnitelmaansa viivästyksiä varten. Se on hyvä tietää. Kuinka usein he käyttävät tätä vaihtoehtoa? Vain tarvittaessa, mutta on rauhoittavaa, että sinulla on varmuuskopio. Täysin. Se osoittaa, että he välittävät matkustajiensa mukavuudesta. Tiedätkö, ovatko bussit mukavia ja luotettavia? Olen kuullut, että ne ovat hyvin huollettuja ja tehokkaita. Se on hienoa. On mukavaa, että on vaihtoehtoja, kun asiat eivät mene suunnitelmien mukaan. Sovittu. Se tekee matkustamisesta paljon vähemmän stressaavaa. Oppitunti 15. Bellin kokeet. Bell aloitti kokeilunsa ulkona keskittyen lentäviin koneisiin. Todella. En tiennyt, että hänkin oli mukana ilmailussa. Kyllä, hän suunnitteli ja testasi valtavia leijoja toivoen pääsevänsä lentämään. Se on kiehtovaa. Onko jokin hänen suunnitelmistaan onnistunut? Jotkut osoittivat lupaavuutta, mutta hän on enemmän kuuluisa työstään puhelimessa. Silti on vaikuttavaa, kuinka hän tutki niin monia eri aloja. Täysin. Hänen uteliaisuudellaan ja luovuudellaan ei ollut rajoja. Se on muistutus jatkaa kokeilemista ja rajojen työntämistä. Täsmälleen. Et koskaan tiedä, mihin ideasi johtavat. Oppitunti 16. Tunnistusvaatimukset. Jonkinlainen henkilöllisyystodistus vaaditaan jatkamiseksi. Okei, hyvä tietää. Oliko sinulla ongelmia sen kanssa? Ei todellakaan. Varmista vain, että se on voimassa ja ajan tasalla. Selvä. Hyväksyvätkö he digitaaliset kopiot, vai onko sen oltava fyysistä? He suosivat fyysisiä kopioita, mutta digitaaliset toimivat joissain tapauksissa. Siitä on apua. Tuon molemmat varmuuden vuoksi. Hyvä idea. Aina on parempi valmistautua. Kiitos neuvoista. Varmistan, että kaikki on kunnossa. Ei hätää. Kerro minulle, jos tarvitset lisää apua. Tekee kyllä. Olet ollut jo suureksi avuksi. Oppitunti 17. Perheperintö. Yhdysvalloissa näkyvät perheet voivat ylpeillä, että heidän perheensä tuli Mayflowerille vuonna 1620. Se on kiehtovaa. Se on heille kuin kunniamerkki, eikö? Täsmälleen. Se on tapa yhdistää maan varhaiseen historiaan. Englannissa naiset ja herrat jäljittävät usein sukujuurensa aatelisperheisiin tai historiallisiin henkilöihin. On mielenkiintoista, kuinka perinnöllä on niin suuri rooli molemmissa kulttuureissa.
Totta. Se antaa ihmisille identiteetin ja ylpeyden tunteen. Tiedätkö paljon omasta sukuhistoriastasi? Vähän. Esivanhempani olivat maanviljelijöitä, mutta haluaisin oppia lisää. Ehkä meidän molempien pitäisi katsoa sukupuihimme. Se voi olla hauska projekti. Oppitunti 18. Poliittinen menestys. Konservatiivinen tai liberaali, vain aika näyttää, kuinka menestyvä Bush tulee Yhdysvaltain presidenttinä. Se on totta. On vaikea ennustaa minkään johtajan pitkän aikavälin vaikutusta. Hänen politiikkansa muokkaa varmasti hänen perintöään, mutta historia arvioi eri tavalla. Luuletko hänen lähestymistapansa resonoivan tuleville sukupolville? Se riippuu siitä, kuinka hänen päätöksensä kehittyvät ajan myötä. On aina mielenkiintoista nähdä, kuinka käsitykset muuttuvat vuosia myöhemmin. Täsmälleen. Se, mikä näyttää tärkeältä nyt, ei välttämättä ole yhtä tärkeää tulevaisuudessa. Se on muistutus keskittyä tekoihin välittömien mielipiteiden sijaan. Sovittu. Katsotaan, kuinka historia muistaa tämän aikakauden. Oppitunti 19. Stressin voittaminen. Erilaiset tekniikat ja toistensa tukeminen ehdottomasti, voitamme stressin ja elämme paremmin. Se on henki. Mistä tekniikoista olet löytänyt apua? Meditaatio ja liikunta tekevät minulle ihmeitä. Entä sinä? Tykkään pitää päiväkirjaa ja viettää aikaa luonnossa. Se auttaa selventämään mieltäni. Ne ovat mahtavia. Ehkä voimme joskus kokeilla toistemme keinoja. Rakastaisin sitä. Strategioiden jakaminen voisi tehdä meistä entistä vahvempia. Täsmälleen. Yhdessä selviämme kaikesta, mitä elämä meille heittää. Asetetaan tavoitteeksi mielenterveytemme priorisointi. Sovittu. Stressitön elämä on ulottuvillamme, jos teemme työtä sen eteen. Oppitunti 20. Tarvikkeiden ostaminen. Hei, oletko nähnyt täällä mukavia lisävarusteita? Kyllä, rakastan näitä korvakoruja. Ne ovat niin tyylikkäitä ja ainutlaatuisia. He todella ovat. Sopisivatko ne suunnittelemaasi asuun? Täysin. Olen etsinyt jotain tällaista viikkoja. Se on hienoa. Onko niissä muita värejä tai tyylejä? He tekevät. Siellä on hopeapari, joka on yhtä upea. Sinun pitäisi saada molemmat. Ne ovat monipuolisia ja ajattomia. Olet oikeassa. Hemmottelen itseäni näillä ja hopeisilla. Erinomainen valinta. Olet parhaiten pukeutunut, minne ikinä menetkin. Oppitunti 20. Kaupungin mukavuus. Rautakaupasta oli kaikkea työkaluista rakennustarvikkeisiin. Se on kätevää. Oliko se lähellä kotiasi? Kyllä, se oli myös lyhyt kävelymatka kaupunkini kouluihin. Kuulostaa hienolta sijainnilta. Kaikki mitä tarvitset on lähellä. Täsmälleen. Se teki asioiden hoitamisesta niin paljon helpompaa. Kaipaatko sellaisessa paikassa asumista? Joskus. Yhteisöllisyyden tunne oli ihana. Voin kuvitella. Pienillä paikkakunnilla on oma viehätyksensä. He todella tekevät. Ehkä muutan takaisin jonain päivänä. Oppitunti 22. Taikinan teko.
Kun aineet on sekoitettu kulhossa taikinaa varten, pitääkö meidän antaa sen nousta? Kyllä, on tärkeää antaa taikinan kohota. Se auttaa kehittämään koostumusta ja makua. Kuinka kauan meidän pitäisi odottaa? Yleensä noin tunti tai kunnes se kaksinkertaistuu. Pitäisikö meidän peittää se pyyhkeellä vai muovikelmulla? Kostea pyyhe toimii parhaiten estämään sitä kuivumasta. Selvä. Mikä on seuraava askel sen nousun jälkeen? Pistämme sen alas, muotoilemme ja annamme sen kohota uudelleen ennen paistamista. Tästä tulee niin hauskaa. En malta odottaa, että näen lopullisen tuloksen. Oppitunti 23. NSAn kehitys. National Collegiate Athletic Associationin NCAA ja urheilijoiden ryhmän välillä syntyy uusi sopimus. Todella. Mitä se tarkoittaa korkeakouluurheilulle? Se voisi johtaa enemmän oikeuksiin ja etuihin opiskelijaurheilijoille. Se on iso askel eteenpäin. Luuletko sen muuttavan peliä? Ehdottomasti. Se saattaa muodostaa ennakkotapauksen tuleville neuvotteluille. On aika urheilijoilla olla enemmän sananvaltaa urallaan. Sovittu. Tämä voi olla käännekohta korkeakouluurheilulle. Katsotaan kuinka se toimii. Se on jännittävää aikaa urheilijoille. Täysin. Muutos on näköpiirissä. Oppitunti 24. Budjettivaihtoehdot. Huomioi. Löysin muutaman vaihtoehdon budjettisi sisällä. Haluatko, että jaan ne? Kyllä kiitos. Odotan mielenkiinnolla mitä on tarjolla. Tässä on luettelo. Jokaisella on omat ainutlaatuiset piirteensä. Nämä näyttävät hienoilta. Sisältääkö jokin niistä lisäetuja? Toinen vaihtoehto sisältää vuoden ilmaisen ylläpidon. Se on mukava bonus. Mennään sen kanssa. Erinomainen valinta. Viimeistelen yksityiskohdat puolestasi. Kiitos avustasi. Tämä tekee prosessista niin paljon helpompaa. Minun iloni. Kerro minulle, jos tarvitset jotain muuta. Oppitunti 25. Monikansalliset mahdollisuudet. Monikansallinen yhtiö. Se kuulostaa jännittävältä. Oletko miettinyt haasteita? Kyllä, se on iso askel, mutta mahdollisuudet ovat sen arvoisia. Millaista roolia harkitset? Jotain kansainvälistä markkinointia. Se on ala, josta olen aina ollut intohimoinen. Se on täydellinen. Taitosi sopisi hyvin. Kiitos. Olen innoissani tutkiessani tätä uutta lukua. Kerro minulle, jos tarvitset neuvoja tai yhteyksiä. Arvostan sitä. Tukesi merkitsee paljon. Milloin tahansa. Aiot tehdä upeita asioita. Oppitunti 26. Kaunis päivä. Se on kaunis päivä, eikö olekin? Ehdottomasti. Teitkö mitään hauskaa? Kävin pitkällä kävelyllä puistossa. Sää oli täydellinen. Se kuulostaa ihanalta. Vietin iltapäivän järven rannalla lukemalla. Mikään ei voita rentouttavaa päivää ulkona. Sovittu.
Se on täydellinen tapa latautua. Tällaisia päiviä pitäisi suunnitella lisää. Se tekee hyvää sielulle. Täysin. Tehdään siitä säännöllinen asia. Kuulostaa suunnitelmalta. Tässä vielä kauniimpia päiviä edessä. Oppitunti 27. Retrovaatteet. Minä myös. Olen etsinyt netistä retrovaatteita. Onko ehdotuksia? Ehdottomasti. Keskustassa on upea vintage-kauppa, jossa on upeita 70- ja 80-luvun esineitä. Se kuulostaa täydelliseltä. Onko heillä hyvä valikoima takkeja ja asusteita? Kyllä, he tekevät. Löysin sieltä viime viikolla nahkatakin, joka on suoraan elokuvasta. Tarkistan sen. Entä verkkokaupat? Onko suosituksia? Retro Revival-sivustolla on ainutlaatuisia esineitä. Niiden toimitus on myös nopea. Kiitos. Selaan heidän kokoelmaansa tänä iltana. Kerro minulle, jos löydät jotain kivaa. Voisimme jopa käydä ostoksilla yhdessä. Se on hieno idea. Retromuotipäivä kuulostaa niin hauskalta. Oppitunti 28. College Life. Yliopistoelämä on hienoa, mutta odotetaanko sen olevan todella jännittävää koko ajan? Saatat ihmetellä, tapahtuuko korkeakoulussa tarpeeksi asioita viikkoaikataulun täyttämiseksi. Totta. Joskus tuntuu, että se on vain tunteja ja opiskelua. Mutta siellä on myös klubeja, tapahtumia ja sosiaalisia kokoontumisia. Se on mitä teet siitä. Se on hyvä pointti. Ehkä minun pitäisi liittyä johonkin klubiin tai osallistua muihin tapahtumiin. Ehdottomasti. Se on loistava tapa tavata ihmisiä ja kokeilla uusia asioita. Mihin klubeihin kuulut? Onko suosituksia? Olen valokuvauskerhossa. Se on luovaa ja rentouttavaa. Sinun pitäisi tarkistaa se. Aion. Kiitos ehdotuksesta. Yliopisto saattaa olla hauskempaa kuin luulin. Oppitunti 29. Tulevaisuuden matkat. Tulevaisuudessa meidän ei ehkä tarvitse kulkea teitä pitkin. Voisimme vain lentää avaruuden läpi päästäksemme minne haluamme mennä. Se kuulostaa uskomattomalta. Luuletko sen olevan mahdollista meidän elinaikanamme? Se voi olla sitä, kuinka nopeasti tekniikka kehittyy. Kuvittele matkustavasi toiseen maahan muutamassa minuutissa. Se muuttaisi kaiken. Ei enää liikennettä tai pitkiä lentoja. Täsmälleen. Meillä olisi enemmän aikaa tutkimiseen ja vähemmän aikaa matkustamiseen. Entä turvallisuus? Avaruuden halki lentäminen kuulostaa riskialtiselta. Totta, mutta jos se on yhtä yleistä kuin ajaminen, turvallisuustoimenpiteet olisivat huippuluokkaa. Toivon, että olet oikeassa. Se olisi uskomaton tapa nähdä maailma. Unelmoidaan isosti. Tulevaisuus on täynnä mahdollisuuksia. Oppitunti 30. Pysy positiivisena. Rutiineista pitäminen voi olla haastavaa, mutta muistutan itseäni myönteisistä vaikutuksista elämääni. Se on hieno ajattelutapa. Mikä auttaa sinua pysymään motivoituneena? Keskityn etuihin, kuten parempaan terveyteen ja tuottavuuteen. Entä sinä? Pidän päiväkirjaa seuratakseni edistymistäni. Parantumisen näkeminen pitää minut eteenpäin. Se on fiksua.
Onko sinulla vinkkejä vastoinkäymisten voittamiseksi? Yritän pysyä joustavana enkä ole liian ankara itselleni. Edistyminen ei ole aina lineaarista. Se on hyvä muistutus. Kyse on johdonmukaisuudesta, ei täydellisyydestä. Täsmälleen. Pienet askeleet johtavat suuriin muutoksiin ajan myötä. Kiitos kannustuksesta. Jatketaan yhdessä eteenpäin. Oppitunti 31. Tilavat laatikot. Etsin laatikkoa kannettavan tietokoneeni lähettämiseen. Onko tämä mielestäsi tarpeeksi iso? Kyllä, laatikomme ovat riittävän tilavia kannettavalle tietokoneelle mukavasti, ja niissä on tilaa pehmusteelle, jotta se pysyy turvassa. Se on hyvä tietää. En halua, että se vaurioituu kuljetuksen aikana. Ehdottomasti. Voit myös lisätä kuplamuovia tai vaahtoa lisäsuojaksi. Onko sinulla suosituksia lähetyspalveluista, jotka käsittelevät elektroniikkaa hyvin? Minulla on hienoja kokemuksia palveluista, jotka tarjoavat särkyvien esineiden seurantaa ja vakuutuksia. Se kuulostaa täydelliseltä. Varmistan, että pakkaan sen turvallisesti ja valitsen luotettavan toimitustavan. On aina parempi varoa kuin katua, varsinkin kun on kyse niin tärkeästä asiasta kuin kannettava tietokone. Kiitos neuvoista. Olen nyt paljon varmempi sen lähettämisestä. Oppitunti 32. Uudelleen järjestetty turhautuminen. Järjestin koko huoneeni uudelleen, mutta nyt en löydä mitään. Se on niin turhauttavaa. Voi, se on ärsyttävää. Pyysitkö keneltäkään apua järjestäessäsi sitä? Ei, luulin selviäväni siitä yksin, mutta nyt kadun, etten suunnitellut sitä paremmin. Ehkä voit aloittaa merkitsemällä laatikoita tai luomalla osioita eri kohteille. Se on hyvä idea. Yritän luokitella kaiken, jotta se olisi helpompi löytää. Se voi viedä jonkin aikaa, mutta kun se on järjestetty, tunnet olosi paljon mukavammaksi. Olet oikeassa. Minun täytyy vain olla kärsivällinen ja edetä askel askeleelta. Jos tarvitset apua, autan mielelläni. Joskus tuore näkökulma ratkaisee kaiken. Kiitos, saatan tarttua tähän tarjoukseen. Haasteisiin on aina parempi tarttua yhdessä. Oppitunti 33. Vaikuttajayhteistyö. Pitäisikö meidän tehdä yhteistyötä vaikuttajien kanssa uuden tuotteemme mainostamiseksi? Kyllä, yhteistyö vaikuttajien kanssa voi todella lisätä näkyvyyttämme ja tavoittaa laajemman yleisön. Sitä minä ajattelin. Heillä on niin vahva yhteys seuraajiinsa. Täsmälleen. Meidän on vain löydettävä vaikuttajia, jotka ovat linjassa brändiarvojemme ja kohdeyleisömme kanssa. Olen jo tehnyt listan mahdollisista ehdokkaista. Pitäisikö meidän ottaa heihin yhteyttä? Ehdottomasti. Laaditaan ehdotus, joka korostaa kanssamme työskentelyn etuja. Hyvä idea. Voimme myös tarjota heille eksklusiivisia esikatseluita tai alennuksia tehdäksemme siitä houkuttelevamman. Se on loistava strategia. Vaikuttajat rakastavat ainutlaatuisia mahdollisuuksia, joista on hyötyä heidän seuraajilleen. Aloitan ehdotuksen käsittelyn heti. Tämä voisi olla pelin muuttaja brändillemme.